Toi Brynäs tulee, jos pääsee ylipäätään päälle. Nyt ei ainakaan vielä päässyt päälle. Että yleensä ruotsalaiset joukkueet on vähän muuttanut, että ne tulee kovaa päälle. Ja sieltä tulee ensimmäinen maali siitä. Jere Karolahti pommittaa kiekko maaliin ja Jokerit siirtyy 1-0 johtoon. Ja pommia osuma. Hieno laukaus. Että ei tainnut olla edes maskia, että oli niin kova, että ei kerinyt kyllä veskari tekee mitään. Nordqvist häviää tämän aloituksen. Sitten kiekko sinne Brynäs puolustukseen David Westlundille. Westlund lähtee tuomaan hyökkäystä eteenpäin. Nyt on sitten maali paikassa. Rudin ja ylärima kolahtaa siellä. Jane Torttua kiekko jälleen hyvällä liikkeellä sinne alueelle. Lajunen laukaus. Kiekko siihen Maila Taituri Aaltoselle. Aaltonen taitavat harautukset ja menee röyhkeästi sinne maalille, mutta Felix Sandströmiltä nyt tähän kohtaan erittäin tärkeä torjunta. Jokereilta jäällä Severi Sillanpää johtama kolmoskentällä linjan laidalla Nikos Haakman sekä Juhan Harju, joka pelaa siis tosiaan viime kauden seuransa vastaan. Nyt sitten Westerholm tulee maali paikalla ja kiskaisee sinne maalirautoihin. Mutta Karlsson torjuu ja nyt sitten kiekko maaliin, mutta siellä saa tosi kova tälli nyt sitten kasvoihinsa maalintekijä Pontus Westerholm, mutta Brynäs tasoittaa ottelu joka tapauksessa 1-1. Toivottavasti ei osunut silmään tai mihinkään mailla. Että... Sondre Oldeen jo toista kertaa tänään istumaan boksiin. Karalahti. Linus Umark hakee maalin edestä, siitä Peter Koukali ja Koukal ohjaa Jokerit 2-1 johtoon. Ja kyllä oli upea ylivoimaosuma. Siinä Linus Umark taikoo juonikahti siihen maalin eteen Peter Koukalille ja Koukal ohjaa 31 vuoden kokemuksella kiekko häkkiin ja Jokerit 2-1 johtoon. Hieno maali, että sovittu kuvio, että Lajunen, Umark, lähtösyöttö siihen Lajuselle, Lajunen, Aaltonen, Umark. Nyt on kyllä semmoista juonikuuta kentällä, että... Nyt on hyökkäinä semmoinen kaksikko, että kiekko pysyy aika hienosti lavassa ja nyt oli tolpassa. Kyllä, siellä lähti Lajuselta kova tykki ja tolpassa viuhuu tämä